Ei vittu. Jos teet kiinnostaa nähdä vielä säpävideoit, niin kommentoi kana. Mut what's up everybody, se on Luse täällä pitkästä aikaa. Mä olin viikon Jenkeissä, sen takia et tullut video vähän aikaa. Mut nyt taas täällä uuden top 5 video parissa. Mä kysyin mun Instagramissa, että haluisitteko te nähdä top 5 aiheeseen lätkävideon vai futisvideon. Ja tosi moni sanas haluaa nähdä lätkäaiheeseen top 5 videon. Ja täältä sitä tulee. Meinaan nyt kun ollaan menossa kevättä kohti, niin on kiva tehdä lätkäaiheista videoa. Niin kuin moni tietää, mä oon kova lätkäfani. Ja liigas alkoi jo playerit ja HIFK otti heti 5-0 turpaa. Ja niin kuin otsikosta näette, mä oon kerännyt 5 suomalaisen tekemää maalia, mitä porukka on tehnyt NRIs nimenomaan. Heitä kommentteihin, kuka on sun lempi NR-pelaaja kaikista suomalaisista? Onko se Sebastian Aho, onko se Kasperi Kapanen, onko se Barkov Laine vai ketä on sun lempipelaaja? Mut joka tapauksessa nyt mä kaivan mun kuulokkeet tuolta jostain, on varmaan ihan pölys, kun mä en oo niitä hetkeä käyttänyt. Ja sen jälkeen lähdetään kattoo not maaleja. Ja okei, nyt on kuulokkeet kaivettu ojasta ja ne on päässä. Ja jos joku ihmettelee, miksi mulla on takki päällä sisällä, niin vastaus on se, että täällä meidän kämpässä on yhtä kylmä kuin iglus. Niin ihan sen takia vaan. Mut ei siinä, hypätään top 5 pariin heti ensimmäiseksi, yllätys. Heittäkää kommentteihin, mikä on näistä maaleista teidän lemppari. Mut joo, nyt lähdetään ton top 5 pari. Eli Kasperi Kapanen, hyvät naista herrat. Nätti häkki. Maltto vielä viedä sivulle ja nostaa siitä maaliin. Ja Kovaltsuk lähti omaa pepsiin. Ja Kassu vielä itse käynnisti tön hyökkäykseen. Syöttää Matthewsille ja siitä niin. Boom. Oli kyllä nätti häkki, pakko sanoa. Kasper pelannut muutenkin hyvän kauden Torontossa. Ja on nyt vihdoin viimein lyönyt kunnolla itsensä läpi. Et tuskin lähtee enää sinne AHL, että kyllä se NR on sen paikka. Ja okei, sit nextii top 4 pariin. Ja tän kaverin nimi on Patrik Laine. Mua ihmetytti viime kaudella, että niin, kun jotkut suomalaiset ärsyyntyy tästä kaverista, kun tää oli koko ajan otsikois. Et luulis vaan, että suomalaiset olis iloisia, kun Pate pelaa hyvin, mut ei vissi. Ja joo, lähdetään kattoo tää maali. Fox suoraan Floridaa vastaan, yläbörsää. Ja tää pelattiin vielä Suomessa tää matsi. Näyttää jotenkin niin helpolta, ettei mitään järkeä. Siis kyllä mäkin osaan, kattokaa vaikka. Ei siihen tarvi kuin oikeanlainen rannen liike ja se kiekko on siellä yläpellis. Siis tälleen vaan, tämmönen liike. Fitsi. Vittu mä oon paska tässä laissa. Mut siis joo, tommonen pieni rannen liike ja se on maali. Tuosta mun demonstraatiosta ei kannata välittää, se nyt oli tommonen kokeiluversio. Ja aika vituksahan se meni, nyt kaikki näki. Mut joka tapauksessa, toi oli top 4, nyt mennään top 3 pariin. Ja tän kaverin nimi on Sebastian Aho. Pelannut ihan hullun kauden Karolainas, sen takia oli pakko ottaa se tähän näin. Ja siis muutenkin tää maali on hieno, et ei siin mitään. Et Karolainen paras pelaaja, ihan pisteittenkin valos. Ja joo, mennään kattoo tää maali. Siin kynättiin veska aivan kahville. Kaveri kynättiin melkein toiselle kentälle. Näytti, et vie eka rystylle, mut sit käänski kämmenelle ja siis wow, katsotaan uudestaan. Ja nois vauheis vielä pystyy viemään veskan noin pahasti ulapalle. Siis hattu pois päästä. Mulla nyt ei hattuu, mut joka tapauksessa siinä oli top 3. Ja okei, nyt mennään top 2 pariin. Tää on vähän vanhempi kaveri, jos vertaa noihin aikaisempiin. Nimittäin tän herrasmiehen nimi on Valtteri Vilppula. Mennään kattoon. Valtteri Vilppula has some room at center ice and he'll weave right on through, get into a good scoring chance and he scores! An incredible goal! Vitsi mikä soolomaali. Kaveri kynäs koko kentän, vastustajat oliko jotain pujottelukeppei. Et joo, väistykää, meitsi tulee täältä näin. Ja sit vielä rystylle. Ja se on aina kivan näköis, kun siitä pääsee nostaa tyhjiä. Miten toi voi olla jos mahdollista, hei, NRIs? Kaveri vaan kiertää kaikki ja veskakin oli aika ulapalla. Mut okei, nyt siihen maaliin, mitä moni on varmaan odottanut, eli top 1. Ja tää taikuri on siis jotain aivan uskomatonta. Ei jaksa puhua enempää, mennään suoraan vaan kattoa, puhutaan sen jälkeen. Loose bucket center, Barkov looking to get a step on Mete. Barkov to the net, Barkov between the legs, unbelievable! Gives his team a one goal lead, late in the second period. But it's a dandy. If a picture tells 1,000 words, you're looking at a million right there.
Niin kuin kaikki näki, toi vauhti ei ollut mikään hiljainen, että kaveri tuli ihan täysin maaliin kohti ja vielä pystyy heittämään sieltä jalkojen välistä yläbörsään. Ja tos mitä se lähti tuohon hyökkäykseen, se otti ilmasten kiekon Messiin ja sit vaan polkee täysin maaliin kohti ja sit sieltä jalkojen välistä Veska mais, niin helppo pistää ylös. Tai siis helppo ja helppo, mitä mä tässä oikein selitän, tuo on hemmetin vaikeet, kun vastustaja roikkuu vielä perässä. Mut tosiaan, siinä oli top 5 suomalaisten tekemät NR-maalit tällä kaudella. Et tossa oli mun top 5, sieltä jäi muun muassa näyttämät Kralundin maalei, Rantasen maalei, mikä pelaa nää hullun kauden Colorados. Mut kiitti kaikille, jotka katsoi tän videon, muistakaa heittää peukut pystyyn, jos te haluatte lisää lätkäaiheisia top 5 videoita. Ja pistä kanava tilaukseen tosta alhaalta, jos et oo pistänyt. Toivottavasti nähdään seuraavan videon parissa. Se oli Luse. Peace out.